Ollaan sitten matkalla kotiin Fuengirolasta ja Saksaan lautalle menossa ja kohta varmaan nähdään, että täällä ihan rauhallisesti kuljetaan, on ruuhkaa vähän. Ystävystyneet matkustajat haastatteluhetkessä. Ketäpä on? Ilo haastella, mistä päin te tulette? Virve Pietasaaresta. Pirjo Ähtäristä. Ja miten lähti idea? Mistä sait Virve tiedon, että tämmöinen reissu järjestetään? Järviradiosta ja netistä. Ja sinä? Joo, Järviradiosta. Ja oliko päätös miten nopea, että lähdet mukaan tähän reissuun? Se oli hyvin nopea. Kuinka nopea se oli? No, olisiko ollut 4 tuntia. Ja se oli sillä, että nyt lähdetään? Nyt mennään. No entäs täällä? Joo, soitteli muutaman kerran tonne, tonne yhtiölle ja päätin kyllä aika äkkiä. No niin, sit oli Aara tarkoitus lähteä ja 2 hengen huone oli ajatus ottaa rohkeasti. Ei tiennyt, yksin lähin, en tiennyt yhtään, että montako huoneeseen tulee. Okei. Mm. Ja nyt teillä on ollut 2 hengen huone ja te ette tunteneet toisiaan, kun lähti reissuun. Ei. Ole koskaan nähty eikä kuultukaan toisista mitään. Ja olis te sitten laitettu samaan huoneeseen, vaan saatteko vähän katsella listaa vai millä meiningillä mentiin? Pirjo on luo siellä. Joo, silloin kun minä tilasin matkaa, niin mä sanoin, että jos löytyy toinenkin yksin matkustava nainen, niin mun puhelinnumero voi antaa. Ja tavallinen nainen. Joo, nimenomaan. Ettei tullut väärinkäsitystä. Joo, minä sanoin sinne niin. Että okay. Tavallinen. No niin. Tavallinen voidaan määritellä sitten myöhemmin, mutta... Joo. Ja tosi tavallisen sai. Joo. Aivan. Mm-hmm. Joo. Ja sitten te päätytte samaan huoneeseen, teillä on ollut aika mukavaa. Te olette varmaan käynyt yhdessä katsomaan paikkoja täällä Espanjan reissulla. Ja... Levätty ja huilattu ja kyllä. Katsottu flamingotanssia ja kaikkia ihanaa ja syöty tosi hyvin. Joo. Ja sitten teillä on yhteinen harrastus. Mä en tiedä minkä, varmaan näkyykin täällä tämä. Täällä puikot suihkii aika tiukasti ja kyseltiin, että minkä verran kudetta on tullut, niin siellä on vaan 1 säädystin valmiina ja vaan 1 sukka valmiina. Joo, kun lanka piti vaihtaa toisellaan sen, niin, se on nyt sen takia vasta yksi valmis. Minusta tuntuu, että se on aika mukava vauhti sille, että monet meistä varmaan oli saanut sen ensimmäisen 10 laskettua ja sitten kysynyt apua, mitä nyt tehdään. Ja näitä säärystymiäkin olisi tullut nopeammasti, mutta kun on niin pitkäsääristä porukkaa, mikä tarvii niitä sääriä. Nimenomaan, aivan. No mitä on jäänyt päällimmäisenä mieleen Fuengirolasta? Hieno paikka, paljon nähtävä, liian lyhyt aika. Eli matka voisi olla pidempi. Kyllä, paikan päällä. Joo. Onko ideaa, mitä sä ajattelisit, mikä on semmoinen sun mielestä semmoinen hyvä aika? Olla paikan päällä. Tämmöisellä bussimatkalla, kun ajatellaan. Niin, bussimatka. No kyllä sanottaisiin, 4 viikkoa olisin mielellä reissun päällä. Joo, eli silloin voisi olla vaihtoehtona myöskin tulla lentämällä. Onko lentäminen mahdollinen sinulle? On. Tämä on ensimmäinen bussimatka. Olen tehnyt lentomatkoja aikaisemmin. Ja onko sinulla mahdollisuus lentää? On, mutta mä tykkään näistä seuramatkoista sillä, kun olen täysin kielitaidoton. Tässä ryhmässä on helppo kulkea. Juurikin, niin. Pääsee syömään ja pääsee shoppailemaan. Niin. Ja porukan mukana mennä. Niin. Joo. Se on tämäkin oli niin sanottu... Mikä matka? Oh, aivan, juurikin näin. Bussimatka. Joo, eli ei ollut niin kuin siinä sanottu opastumatka, mutta kun porukan mukana kulkee, niin pystyy liikkumaan, vaikka ottaa vain pelkät matkat ja hotellin. Joo. No milläs perusteella te valitsitte hotellin? Se oli... Eikö se ollut matka? Joo, se tuli matkajärjestäjän kautta tuli se hotelli. Just, ja se niin, oli. Et sinne on annettu tieto vaan. Taikka ne ilmoitti, että tämmöinen hotelli on niin kuin... Siihen napattiin kiinni. Just. Mm. Ja nyt jos näitä järjestetään lisää, niin kuin nyt on huhtikuussa tulossa, niin mitkä on ajatukset tämän matkan kokemusten perusteella? Suositteletteko ihmisiä lähtemään seuraavalle reissulle? Ilman muuta. Kyllä joo, ihan helppo matkustaa. On. Voi suositella. Voi suositella. Mm. No entäs... Ja vielä kun sattuu näin hyvä porukka, mikä meillä on. Tämähän on tosi tärkeetä. Että... Ykköspussin ykkösporukka. Kyllä. Niin. Ykkösellä mennään. Ykkösellä mennään. Hienoa. Ja mitäs nyt sitten, nyt ollaan matkalla kotiinpäin, niin onko tullut nukuttua hotellissa hyvin?
On. Kyllä. Ja joo. Laivamatka edessä, mitäs sitten, kun päästään arkiseen Suomeen, niin mitä siellä odottaa? Uudet suunnitelmat. Onko ne jopa matkasuunnitelmia? Kyllä. Joo, pitää aina olla vireessä. Tuli tässä muuten mieleen kysyä, että onko teillä ollut idea, että lähdette yhdessä jonnekin reissun päälle? On. Suunnitelmia on syntynyt. Loistavaa. Joo. Ja minkä näköisiä terveisiä haluatte laittaa tuonne Suomeen päin? No kaikille matkustusintoisille terveisiä ja hyviä matkoja, jotka niitä haluaa. Niin. Ei kun reissun päälle. Reissun päälle. No entäs sinä? No ei mitään muuta kuin, että täältä tullaan ja uutta putkeen vaan ja terveisiä kaikille, kuka tuntee. Hyvä. Näillä mennään. Me jatketaan kohti laivaa. Täällä on lievästi, niin kuin varmaan tässä on näkynyt koko ajan, niin täällä on aikamoista ruuhkaa, että hitaasti mennään, mutta varmasti ja turvallisesti.